Kiitos kaikki, mä oon pakko. Joo, tänään suorastaan selvää lisää Happy Wheelsia, jei! Ja. Mulle tehtiin itse asiassa mappi. Ihan iki oma mappi. Kyllä vain, pakpa helvetissä. Piti sanoa tässä alussa, ennen kuin mä aloitan tätä mappia, että jos te haluatte tehdä mulle mappeja tässä pelissä, niin tehkää ihmeessä ja sitten kirjoittakaa siihen nimen pakpa jotain. Niin mä voin sitten niinku etsiä sen tuolla haulla ja sitten mä voin niinku kuvata niitä teidän kenttiä tähän videoon ja tälleen. Se olisi aika siisti, että tehkää ihmeessä kenttiä, jos te haluatte ja tälleen. Nimittäin metsi pelaa niitä ihan mielellään. Pakpa, sinä olet joutunut helvettiin, sinun pitää päästä täältä pois, tapa bossi ylhäällä. Eli toisin sanoen, tämä näyttää aika haastavalta itse asiassa. Suoraan peppuun, suoraan selkeän, oh my god. Tämä alku ei... onks mä oikeesti jumissa? Tämä alku ei ollut kovin hyvä mun osalta, oh damn. Okei, se oli todella hyvä. Mutta toi keihäs mun selässä. Heijä! Oho. Tämä on mies huutaa tuskasta. Pitää tönästä jotenkin. Holy shit! Se oli lähellä päätä. Tämä on vaarallinen kenttä. Paljon piikkejä. Mitä hittoa tuossa tapahtui? Se keihäs seivästi mut. Meitsi ja kaikki terävä. Suoraan pepaan taas. Se meni suoraan perseeseen niin sanotusti. Ja toi mies... Come on, keihäs. Kattokaa mitä toi keihäs, se menee suoraan tästä läpi. Jos se nyt räjäyttää mun pään, niin... Nyt pitää varoa, ettei tuu enempää keihäitä. Toi mun pepussa on vaan keihäs. Se keihästää mua kirjaimellisesti takapäin. Oh my god, kattokaa tätä meininkiä. Miten mä pääsen enää ylös, kun toi keihäs pitää mua ilmassa? Mä en osu lattiaan enää. Come on, mies! Oh my god! Ei! Kaadetaan toi mies tonne ja sitten yritetään miettiä... Nyt, että vormona kaadu se keihää pää. Hyppäsi eteenpäin irti minun pepustani. Paskiainen, olet haitaksi. Voi räpissä Crusoe sentään. Takaa pakkia. Jos vaikka... Nyt ei. Onks se tosissaan, että mä jäin sen kaulaan jumiin? Mitenkä mä pääsen tämän? No niin, mun pitäis päästä tonne ylös. Bossi äänen apu! Holy shit! Metsi löysi aikaa reitin lälläs lieruu. Bossi haistakot paskat. Täällä olisi semmonen kuin class level, jossa on seppö hymiö. Kyllä vain, täällä on todella herkullisen turkoosia, vihreää. Oho, mä en siis lukee noita, kun mä menin nopeaa. Metsi rikkoo jokaisen lasin, mitä ötöönsä tulee. Stake 2, pyöriviä laseja. No tämä on vähän... Oho, anteeksi poika! Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta sen käsi meni yhtäkkiä. Tää on hämäävää, kun ne on laittanut noita harmaita ympyröitä tohon. Omalla tavallaan se on hämäävää, mutta ei se sinänsä ole hämäävää. Pois tieltä lasi! Botle! Mitä botle jotain? No täällä on pullo seinää. Aha, yksi pullo tipahti maan. Mikä? Wheel of Glass, so fast! Herttinen melkein tipahdin. Ja nyt täällä on pyöriviä pulloja. Oho! Metsi rikkoi ne päälle! Niinku joku super boss. Bottle stuck. Näistähän pääsee näin viin. Oho, tästä ei pääsekään näin vaan. Pullot too strong. Glass fall. No tää menee taas sillä, että nää lasit... Itse asiassa tässä se on tehty silleen, että se lasi ei riko lasia. Oh my god!
Au! Kattokaa tota, aivopää on lävistetty. Ja siellä oli joku lapsi ja nainen, tai pelkkä lapsi, mutta siitä tuli hakkelusta. Täällä olisi Potlerun Hard. Kuulostaa hyvältä haasteelta. Welcome to my first Potlerun. No, tsiikataan, kuinka on onnistuttu. Tää on aika ahdasta ja käytävä. Siihen mä rupesin keulimaan tällä pyörällä. Horttinan rajumala! Oh my god! Oh my god! What the fuck? Nyt mennään takaperin. Oh damn, metsi ei oikein häntää tää takaperin, mutta... Siinä on näkymätön seinä, come on! Mä oletin, että siitä pääsee maaliin, mutta se on jo seinä. Mut mä lasken tän sinänsä maaliin pääsyks, mutta aika pirun jees. Kuoli, jos ihmiset rupee tekemään näistä vähän tällaisia erilaisia. Täällä on Slitherio Snake! Toivottavasti mä en oo... Aha! Mä en oo pelannut tää kenttää. Pysin äsken olla siihen, että toivottavasti mä en oo pelannut tätä kenttää. What? Okei, tosta pitäisi niinku päästä yli tai jotain. Okei, tosta pitää ilmeisesti päästä yli. Ja se on aika. Damn. Oh my god, mä en tiedä mitä siellä tapahtui, mutta mun pitäisi nyt keksiä joku keino, millä pääsen ton madon. Oh my god, kattokaa metsi länsi, wow! Täällä on Swordrow Part 5. Eikä se haittaa, jos mä otan jotain muita partteja kuin ykkönen tai kakkonen, koska mä en muista mitä kaikkea mä oon pelannut niistä, mutta ou. Oh. Mutta joo. Eli mä tapoin mun exään. Mä en tiedä mitä tossa lukee. Hopo White Force Green. Sitten tossa on mun lapsi. Ja minä ilmeisesti myös. Oh my god. Ei tossa on mun ystävä. Justin, exä, lapsi, hobo. The cop that put you in jail for no reason. Tuolla on toinenkin lapsi, hobo ja mun veli. Tota, exä, sinä olet tulilinjalla, hovernappi. Oho, mä tapaan mun ystävää ja mun lapsen, olen raaka ihminen. Oho, anteeksi Justin, anteeksi exä. I love you still. Minä haluan tappaa tuon kyttä kakkosen. Oh! Mä en tiedä mikä toi hopa on, mutta ihan sama. Mä itse sai suoraan päähän napakympi ja sinne myi se typerä kyttä kakkonen, tai oikeastaan kyttä ykkönen. Ja sinne jäi mun veli ja lapsi ainoina eloon. Kyllä, ainoina. No eikä siinä, edes kaksi. Kaksi perheenjäsentä jäi eloon. Täällä on joku I hate pink parkour. What is me? Okei, mä en ymmärrä mitä tossa lukee. Mutta täällä on nuoli tänne päin. Me ollaan tää pokomies, josta mä en kauheasti tykkää. Oh fuck! Okei. Okidoki, ehkä mä menen vähän rauhallisemmin, koska mä en tiedä mitä täällä on. Mutta ainakin siinä oli reikä, jonne ei saa mennä. Niin, ja sitten mennään tänne. Se oli niin lähellä, mutta niin kaukana. Hoplaa! Oikee vasen. Mennään vasen. Ei ku oikee. Mennään vasen. Vaat, tää on oikee, eikä vasen. Muuten hyvä, mutta muuten huono. Oh, fuck. What? Tossa on jotain näkymätöntä. Siinä on näkymätön porras tai jotain. Koska mä en pysty tippumaan siitä jostain kumman syystä. Ja tää on poko pukaa. Poko buka buka hap. Me eikä. Tämä ei ole niin vaikeaa oikeasti. Nodi. Tede. Mites täällä on? Täällä on jotain omituista. Oh damn. Mitä täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu kauheita, koska mä räjähdän pian, koska nämä palikat eivät suostu tippumaan. Mä ajattelin, että mä pääsen maaliin, mutta se oli vähän omituinen mappi. Vissiin yritti esittää parkouria, mutta... täällä on Swordrowia taas. Mä en halua tietää, mikä toi kirves on, mutta... Hei! Okei. Okay. Se oli huono yritys.
En varmana tallenna tuota repleitä, koska se on maailman paskin. Siinä meni 2-1 iskulla. Oh my god, kun ottaa muutaman miekan samaan aikaan. Miten mä saan ne noin ylös? Tota miekkaa mä en saa tuolta. Tän kädet alkaa vähän väärästä paikasta. Alkaa sen munilta, vaikka se pitäisi alkaa tuolta vähän ylempää. Au, siinä oli tuplapiikitys. Siinä menee se hebo. Ja sitten tuo naikkonen tuolta. No ei vat, se ei edes osunut siihen, mutta okei. Vat! Hei, sinne jäi vielä yksi. Mut okei, toi oli ihan jees, mutta siinä ei lukenut, kuka pitää tappaa, että pääsee, mutta toivottavasti se naikkonen. Täällä on Extreme Sword Draw. Ei tää Indy Mike, Albert, Billy, Bobby, Abigail, Willy, Steve, Betty. Imposter, he has no helmet. This is my first level, welcome to Expert Warsaw. Hit Willy to win, miss on Willy, ahaa. Mitenkäs mä saan, mä sain tuplat yhdellä, mut mitenkäs mä saan Willyn tuolta? Oh my god. Willy, I'm coming for you! Oh my god, se on niin lähellä, mutta toi nainen! Sinä jäit vähän tielle, miten mä nyt voin osua? Damn! Ai, siinä meni mun jalkakin! Raakaa! Se oli aika suunniteltu lento sillä puukolla, miekalla, mikäli jää. Täällä on Battle Run! Aha, mä saan päättää täällä. No! Jos mä saan päättää jonkun, niin missä se miekkonen on? Kaksi kypäräpäätä, toi on sekoittava. Tää on perus Butlerun ukko. Niin, kattokaa mun pojan päätä. Mä en tiedä, what the fuck? Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta mun jalka katkesi, mun pojan pää meni tuolin läpi. Mä olisin melkein päässyt maaliin, mutta sit mä herpaan noin keskittymään tuohon jätkään. Kattokaa nyt taas siitä, taas sen jalka. Pää menee tolleen, tadaa, vitsi pääsi sen läpi. No, toi oli aika perus Butlerun, mutta en mä väitä, että se huono olisi ollut. Täällä on Flappy Bird. Mitäs se meinaa Happy Wheelsissä? What? Oh my god! Cool! Oh my god, cool! Tää on oikeastaan aika pirun vaikeaa. Oh damn! Oh damn! Tämä on vaikeaa! Oh, okei, mä kuolin, okei. Eli ne on piikkejä kaikin tavoin. Vois yrittää vielä uudelleen, toi on aika piru siistiä. Safe on please. No mä en oo vielä saanut mitään hauskaa aikaa toistaiseksi. Okei, siellä on vähän ansoja tälleen. Kokeillaan vielä. Mä olisin päästä vähän pidemmälle. Okei, mä en taida päästä pidemmälle. Ehkä se on liian iso haave tällä hetkellä. Oh my god! Mikä tässä nyt on niin vaikea? Mä pääsin tästä ekasta enää ohi. Ei miinoja! Oh my god! Mä en nyt... Oh damn! Mä en pääse enää pidemmälle. Se eka kerta oli hyvä, mutta nyt se jostain syystä vähän kusee koko ajan. Oh fuck! Melkein osu päähän. Hitaasti ja rauhallisesti. Hyvä tulla, nope. Se oli aika cool kenttä, mutta loppu oli aika pirun vaikea. Se on aika hauska. Täällä on Battle Run 100% hard. Mennäänpäs tutkimaan. Wow, tämä itse asiassa oli aika vaikea. Koska mä menin heti väärällä kulmalla niihin pulloihin. Oh my god, taas menee väärä kulma. Yritetäänpäs uudelleen. Holy shit. Okei, tää oikeesti on aika vaikea. En mä sitten tiedä, miksi tää on näin vaikea. Joku tässä on vaikeaa. Ei niin, nyt meinaa millään onnistua tämä touhu.
että kun pyörää sitä lähtee rengaspian irti, mutta nyt menee todella hyvin. Kuinka pitkä tämä on? Wow! Hei, mä pysyin ehjin nahoin maaliin asti. Ei paha yhtään. Boca Fight Future. Mitäkö täällä on? Tuolla lukee jotain. Please kill them, you are the last of Boca Fighters. Naked Clites, you can stop us. I will be naked. Joo, vitut sinä ole alasti ikinä. Älä edes yritä. Okei, toi on aika ilkeä, sillä on... se kuoli itse. Mut sillä oli miekka kädessä. Se on uudestaan aika ilkeä. Okei, toi on vähän... Sinä olet itse asiassa aika powerful, koska sulla on tommoset aseet. Oh! Siinä meni sitten mun pää! Eli siinä on se what the fuck, holy shit! Ahau, napakymppi päähän! Ja daddy, no, ei se oo kuollu! Please stop tenter, attack sword throw and optimize courses. Sulla on vähän jämerämmät aseet, nainen. Tiesitkö sitä? Tiesitkö sitä, nainen, että sinun aseesi on aika ylitse pääsemätön, koska mä en pääse lähellekään sua? Oh my god, mä en osu siihen. Damn! Nyt mun pitää nauraa, kun mä pääsin siihen jutun päälle. Tässä glitter hole. Teessa, mitä? Teessa Kingdom of Glitches. Glitch die! Uggagaga. Päästäkää minun pois, olen jumissa! Todellakin glitsinen reikä, mä oon jumissa, noni. Okei. Okay. It's the end song. Nope, se ei ole Tää oli ehkä maailman täydellisin sihti tai jotain. Kattokaa mitä mä tein. Mä lävistin itseni ja taisin kuolla. Oh my fucking god. Ootko tosissas? Oh. Oi viittun teerus. What? Kattokaa mitä mä oon tossa mun jutus kiinni. Siis mä oon niinku jotenkin jumissa siihen ja sitten se niinku... Se jotenkin lennätti mut ei loppuun asti. Ja, sori, sä et oo kuningatar, vaan meitsi on kuningatar, hehehe. Älkää kysykö. Mut toi on aika taidokkaan näköinen, musta tuli osa tota mun pokoa tai jotain muuta yhtä outoa. Coke Mentos, siitä tulee Ei meidän pitää heittää tonne purkkiin, ei tää on vähän niinku Baltrau, mutta tää on koko kata Mentos. Ja mä sain se heti ekalla sinne, wow! Pitäis mun heittää sen lisää? Pitääks mun heittää sinne, oho. Lisää, what? Se tuli myöhässä. No kai se on hei hei. Kirjaimellisesti hei hei. Mut se oli aika viivästynää tullu. Mut joo. Huhhuh. Eikö sillä ole tältä erää vähän happy viisiä. Nyt on vähän enemmän näitä sword throwa ja battle runneja ja pari näitä pallonheittoja. Toivottavasti tykkäsitte. Antakaa myös se peukkua, tiatkaa kanavaa ja mennään taas ensi videossa. Oho, tönäsin koko pöytää vahingossa. Mut joo, moikka!